Eli moikka, nyt olisi kepparivideo taas ja mä siis olin äsken legitimassa Enniä. Menisin ottaa siitäkin videon, mutta sitten mä vahingossa painoin pois mennä nappulaa. Niin nyt tulee vaan keppariosuus, mutta siis mä käyn nyt heittämässä ton Ennin. Ja mulla siis oli aamulla 38, jotain astetta kuumetta, mutta siis koin ihmeparantumisen. Ja nyt mä oon ulkona tekemässä videota. Ja päästään auttamaan sillä, että mulla on mokona ääniä, okei. Mut siis päästään auttamaan sillä, että viedään tosiaan Enni, nouse, Enni. Niin viedään siis Enni sisälle, jos se viittisi nousta. Ja Messi tulee sieltä suttavana. Moi Messi, Enni, älä vedä törmäile. Laitetaan tämä hetkeksi tähän. Enni, oh my god, vähän lähemmäs. Pikkusen lähemmäs vielä, hyvä. Enni, sä oot todella rasittava. No niin, irti on. Ja Enni makaa. Oliko raskas lenkki? Me ei menty edes puoleen väliin sitä tietä. Ja Messi on siinä. Ja siis Saakalla on ilmeisesti nyt kaveri tuolla. Ja joo. Mä oon nyt niin kuin menen valmistamaan siis Lilliä. Ja käydään hakemassa se siis. Mun sisko on saattanut jo käydä hakea sen. Tai käydä hakemassa sen tosta tallista. Ja se on niin ok, ei mitään. Jos ei ole niin ok, ei mitään siinä. Tultiin tähän. Nytten siis tosiaan, mä en tiedä mitä tää kamera kuvaa. Okei, se kuvaa tota. Ja mä en saa mun kenkää jalkaan, no niin nyt mä sain sen jalkaan. Enni pyyhki sen suun. Okei, se on hakenut Lilli jo. Siis mä laitoin tän nyt tälleen. Hetkeksi. Mutta mä otan sen nyt pois siitä ja imitelleen sangolla. Jos se ei anna mulle. Mutta siis mennään nyt hakemaan Lillin suitset. Koska Lilli on, kuin onkin, niin tuolla. Mutta sen suitset ei ole, joten ne pitää hakea. Näin, nyt ne on haettu. Ja siis mä menen tohon soralle vähän kävelemään ja näin. Ja sit mä saatan mennä metsäpolulle. Jos mä menen metsäpolulle, niin sehän on semmoinen ihan pieni vettäpolku oikeesti. Mutta joo, nyt mä varustan tämän Lillin. Ja toivon mukaan näkyy jotain, mä en yhtään tiedä, koska on tosi hankala saada yksin kun kuvaa, niin silleen hienosti. Ja siis mä kysyin mun siskolta, että onko se harjannut, ja se sanoi, että se harjasi sen äsken, että en hoida hevostani huonosti. Ja tosta ei näkynyt kyllä varmaankaan yhtään mitään. No jaa, nytten mennään. Siis näkyy hetken seinää. Ei varmaan maailmaa kaada, mutta siis mä nousen Lillin selkään. Mä en saanut kameraa mitenkään muuten paremmin. Mä otan sen tästä. Ja mä en yhtään kauan on kestänyt. 4 minuuttia, okei, ja tässä kohdassa on hyvä näkyvyys. Elikkä, joo. Joo. Lähdetään nytten tonne vähän verryttelemään ensiksi vaan, ja sitten mennään vaikka mettäpolku, niin se on vaikka verryttävä ja sitä verryttelyä. Joo, tehdään silleen. Mennään mettäpolku, se ei voi olla verryttää, no. Mennään mettäpolku vaikka niinku loppukäynneiksi. Tai no, ei se päättää. Okei, nyt mä tiedän mitä mä teen. Eli mä kierrätelen tästä asfalttipolkua pitkin vähän. Chimban ja chamban ja tuulaan nyt jotain. Joo, tulee muuten auto tänne. Eli mä en päässytkään vielä tuohon asfaltille, mutta se ei siis haittaa yhtään mitään.
Okei, kiva se parkkeerasi ihan tommonen. Okei, me lähdetään siinä tapauksessa tähän. Ja jos te seuraatte mun Instagram-käyttäjää, jota mä en nyt kerro, koska se on muutenkin yksityinen. Mut kumminkin jos te seuraatte sitä, niin mä siis rupean tekemään sinne varmaan otan jotain kepparikuvia ja jotain kepparivideoita sinnekin. Et jos joku ei esim niinku, jos jollakulla editoisi YouTubeen, mut mä kyllä ihmettelen jos ei oo, no mut kumminkin, niin mä teen sinne vähän videota. Ehkä vaan ainoastaan ehkä. Joo. Okei, eiköhän me nyt ole kävelty tarpeeksi noita. No ei, no oikeesti mä nyt kävelen tässä jonkun verran. Ja nähdään sit kun mä oon saanut noin. No okei, ihan sama itse asiassa. Mä oon saanut ihan just muutakin alkukäynnit tehtyä. Mä otan just noi käteen, noi ohjat. Tai no onhan ne koko aika mun kädessä, mut siis tiukemmalle kuin mitä ne nyt on. Niin nytten siis mä otan ohjat tiukemmalle. Ja lähden tähän suuntaan. Eli siis mä en kävely kun tosta. Ja me toiseen suuntaan mennä vaikka ravaamaan polua. Nyt ette kyllä sano, että täältä mettiksä tuo joku pyörä. Ei tuo. Eli tulee tommonen vähän jyrkempi ylänousu. Ja Lilli hoitaa sen ihan kevyesti ja sitten se kompastui siinä. Meni tuon sillan yli hyvin. Ja Lilli on siis tottunut päämään ton ojan yli, mikä tossa on. Eli se on ihan vaan tommonen, mut siltikin Lilli hyppää sen yli. Joo. Ja siis toi näyttäisi, että Lilli laukkaisi, mutta se oikeasti ravaa. Se otti siis tossa, siis äsken, kun tultiin tosta tonne, niin se oikeasti laukkaskin. Mut vaan sen takia, koska se halusi irrotella ja mä en käsky sitä laukkaamaan. Ja siis että nyt Lilli rupesi vähän kutittamaan jalkaa. Mutta siis sitten mä okei se meni varmaan kalmaista laukkaa ja sitten lopetti. Jotenka en varmaan maailmaa kaada. Lilli ei nyt tiedä oikein mitä se tekisi tässä. Okei, se päättää ilmeisesti vaan vänkkää mua vastaan. Hop, hop. Lilli siis ei tykkää tästä alasmenosta yhtään. Ylös se niin menee ihan kevyesti, mutta jos pitäisi mennä alas, niin ärsyttävää. Oikeesti alasmeno on sillä vaan niin dramaattista. Ja niinku silleen jännää. Ja kyllä pysähdyimme, koska mä nyt rupesin puhumaan ja mun teki huonosti. No, mä nopeasti nousen pois selästä ja laitan kengän paremmin. Jatketaan. Tässä on mennyt 9 minuuttia. Okei, nyt mä niinku käyntiin ja ravia ja vähän tämmösiä. Otan jotain videopätkiä ja sitten laukataan. Okei, nyt olette valmiita. Nyt mä olen valmiina nostamaan laukan. Nyt. Ja me laukataan siis tänne asti.
ja pitämällekin. Semmonen laukkapätkä oli. Ja sit mä vielä, siis oli viimeinen laukkapätkä. Ja siis nyt mä vielä niin kuin ravailen ja en käynnissä ja sitten mennään riisuun. Lopulta toi Lilli. Pieni laukkapätkä tuli nyt, mutta ei se mitään. Sitten vedetään loppukäyntejä. Ja joo, nää kohta kun ollaan saatu vedettyä nää käynnit siis. Nyt mä siis on saanut vedettyä nää käynnit. Ihan just kun mä nyt vaan tosta avaan ton portin ja noin. Ja nyt siis enää ei tehdä mitään muuta kuin vaan riistaan Lilli. Se menee kyllä tosi tiukalle, mutta kyllä mä kerätään. Nyt mä yritän videottaa jotain. Nyt koirat siis rähisee myös tossa tosi kovaa, mutta ei anneta sen häiritä. Mä nopeasti vielä harjaan tästä Lillin. Tai no nopeasti harjaan tässä Lillin. Ja joo, mut teidän osalta tää video on tässä. Eli tilatkaa mun kanava, jos ootte jo tilannut. Tykätkää videosta, vaikka ette olisikaan vielä tilannut. Tykätkää videosta silti. Me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!